Tulkaa hakemaan täältä halvalla omaa keppodonne. Se maksaa vain 10 000 dollaria. Ansaitsen paremmin kuin te muut. Kääpäsemme, me kaikki ansaitsemme sen. Nipnuin. Olisinpa minäkin saanut oman keppodon. Mitä? Nimetön pummi, mikä sinut tänne toi? Sinun piti tulla jo aamu 5, pönttö. Anteeksi, pomo, mutta mä toin sulle uuden keppodon, pomo. En minä halua mitään keppodoa. Ei minulla olekaan sinulle mitään keppodoa, pomo. Mitä, eikö sinä olekaan minulle keppodoa? Tänne tolma. Katso, näin paljon rahaa olisimme voineet tienata keppodolla.